Tervehdys, minä olen Mikko Savola Monidorilta. Ja minä olen Hanna Sirviö Monidorilta. Esittelemme teille nyt Monidor Vitals Kitin, jolla voi tehdä tämmöisiä spot-check-mittauksia vuodeosastolla, esimerkiksi kerran vuorossa, kun mitataan vitaliparametrit potilaalta. Samaa ratkaisua voidaan käyttää myös jatkuva-aikaiseen seurantaan, joka voi olla teille jo tuttu, mutta esittelemme nyt tulossa olevan vuoden 2026 puolivälissä spot-check-monitoroinnin. Ja tähän Monidor Vitals Kittiin kuuluu langaton potilasmonitori sekä mittalaitteet. Ja se toimii seuraavalla tavalla. Potilaskierrolla voidaan laittaa potilaalle mittalaitteet kiinni, esimerkiksi verenpainemittari, happisaturaatio- ja sykemittari, ja lisäksi voidaan muita laitteita, kuten lämpömittarin, käyttää sitten vitaliparametrien mittaukseen. Ja itse kirjaus tapahtuu sillä tavalla, että luetaan ensin potilaan ranneke, jotta tiedot menevät potilastietojärjestelmässä oikeaan paikkaan. Tarvittavat mittalaitteet. Suoritetaan mittaukset, kuten verenpaine ja lämpötila. Odotetaan, että mittaukset valmistuu, ja kun mittaukset ovat ilmestyneet tänne langattomaan potilasmonitoriin, ne siirtyvät automaattisesti potilastietojärjestelmään, mikäli ollaan tehty tämmöinen monitori-integraatio esimerkiksi Medanetsin kautta tai suoraan potilastietojärjestelmään. Ja näin helppoa se on. Mikäli kaikki vaikuttaa olemaan riittävän hyvin, voidaan poistaa laitteet ja siirtyä seuraavalle potilaalle. Mutta mikäli on tilanne, että esimerkiksi tämmöiset early warning scoring arvot tai muusta syystä halutaan jatkuva-aikaisesti monitoroida potilasta ja on käytössä Monidor Vitals etämonitorointipalvelu, tämä voitaisiin jättää tämä sama langaton potilasmonitori sinne potilaan viereen ja seurata etänä jatkuva-aikaisesti näitä arvoja. Halusimme tehdä tämän videon teille jo etukäteen. Monidor Vitals Kit spot-check-monitorointiin ei ole vielä sertifioitu laite. Meillä on tavoitteena sertifioida se vuoden 2026 puoliväliin mennessä, mutta halusimme lyhyesti esitellä ratkaisua, joka uudistaa alaa ja mahdollistaa tämmöisen tuplakäytön sekä jatkuva-aikaiseen seurantaan että spot-check-monitorointiin esimerkiksi kerran vuorossa. Tavoitteena parantaa potilasturvallisuutta ja helpottaa hoitajien työtä. Kiitoksia mielenkiinnosta ja toivon, että olemme vielä yhteydessä. Kiitos.